Mä oon ollut oikeastaan aina tosi innostunut projektien tekemisestä. Ehkä sen takia, että ne on opettanut mulle tosi paljon. Ja mä huomaan, että mulla on oikeastaan kaksi syytä, miksi mä teen projekteja. Toinen on se, että mä haluan hankkia jotain osaamista ja tehdä sellaisia asioita, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt. Ja sitten mä oon projektoinut ne. Ja sitten toinen on se, että mä oon halunnut hyödyntää jotain sellaista osaamista, mitä mulle on aikaisemmin kertynyt. Ja mä oon sitten tehnyt siitä projektin ja auttanut kenties jotain mun asiakasta tai jotain niin kuin porukkaa sillä, että tehdään yhdessä joku uusi asia projektin keinoin. Mulle projektin tekeminen jotenkin hahmottuu aina sen ikään kuin tavoitteen, ideoinnin, konkretisoinnin ja sitten jotenkin visualisoinnin kautta. Että tavoitteella mä tarkoitan sitä, että pitää määrittää, että mitä me ollaan tekemässä, kenelle me ollaan tekemässä, miksi me ollaan tekemässä. Niin kuin semmoiset asiat sillä koko porukalla tosi hyvin ja tarkasti läpi. Ja sitten se siis suunnittelu on tosi innostavaa niin kuin ideoida, että mitäs kaikkea voisi olla. Mutta sitten sen jälkeen mä huomaan, että onnistuneissa projekteissa on aina sitten osattu ikään kuin valita, että mitä sitten lopulta tehdään ja tehdä semmoisia rajauksia. Ja sitten niin kuin visualisoitu se projektin suunnittelu sillä tavalla, että siellä on ne isot kokonaisuudet, se jakaantuu johonkin 3 tai 4 ikään kuin semmoiseen isoon teemaan, se koko tekeminen. Ja sitten ne kaikki pienet yksittäiset päivittäiset toimenpiteet tai tehtävät ja vastuujako, niin tulee näiden isojen otsikoiden alle. Ja jotenkin se on auttanut tekemään sitten niistä projekteista semmoisia hallittavia ja niin, että ne pysyy sitten aikataulussa. Yksi projekti tärkeä asia on se arviointi, että jotenkin silleen luontaisesti koko ajan, oikeastaan joka kerta kun kokoonnutaan vaikka sillä omalla porukalla tekemään ja suunnittelemaan, niin tehdään myös sitä arviointia, että hei, miten me on nyt tähän mennessä onnistuttu, mikä toimii, mikä ei toimi. Ja yritetään löytää sitten, niin kuin, että porukkana ja tekemisenä vähän parannetaan koko ajan. Ja tietenkin sitten siellä, jos ajatellaan tämmöisenä oppimisprojektina, niin siellä projektin lopussa, että arvioidaan, että miten meidän tavoitteet toteutuu, miten tiiminä työskentelyn tavoitteet toteutuu, miten ne asiakkaan tai tilaajan ikään kuin toiveet toteutuu ja mikä se kokonaisfiilis siitä on. Niin kuin fiilishän on tosi tärkeä osa tämmöistä tekemistä, että vaikka ne asiat voisikin olla semmoisia, että ne on vaikeita.